Mä oon nyt paljon puhunut nuorison käyttäytymisestä. Siis en yleistäen todellakaan. Mutta siis niinku sitä kiusaamisesta. Mutta entäs me aikuiset? Etenkin somessa. Se on niin helppo niinku silleen sieltä ruudun takaa niinku näpytellä ja haukkuu toisiin niinku ihan aivan hirvittävillä tavoilla. Et mä en oo itse kauan ollut vielä tässä TikTokissa, mutta mä en oo täällä törmännyt sellaiseen, mitä esimerkiksi Facebookissa nykyään on, että omakohtaisesti on kokenut aivan tajutonta niinku pilkkaamista. Aikuiset ihmiset. Ja valitettavasti ne on yleensä miehiä. Et miksi? Kauheasti huorittelua ja älykkyyden kyseenalaistamista. Tässä on niinku, vähänkään on niinku eri mieltä jostain ja tuosta omaa kantaansa niinku esille. Niin joillakin sitten se kapasiteetti ei tosiaan riitä muuta kuin siihen, niin kuin, että siihen, kun aletaan mennä niin kuin vaan siihen henkilökohtaisuuksiin, että no yksi on se, että aletaan niin kuin pilkkaa ulkonäköä ja älyä. Ja siis mua on esim. Just niin kuin huoriteltu aivan älyttömästi, haukuttu narkomaanin näköiseksi. Mua, joka en ole ikinä vetänyt huumeita. Ja mä en edes muista millä kaikilla nimityksillä. Mutta että, miksi aikuiset tekee semmoista? Ja älykkyydestä. Mun mielestä se kertoo ehkä vähän enempi tällaisten ihmisten älykkyydestä, jotka niinku tekee tuommoista. Että nyrkkisääntönä pitäisi olla se, että sä kirjoitat vaan sen, minkä sä pystyisit sanoa niinku naamatusta. Että hyvähän ne penskat ottaa mallia, kun äsken ja iskäkin siellä vähän huorittelee. Ja mun mielestä mun älykkyydessä ei kyllä pitäisi olla vikaa, kun älykkyysosamäärä on 140. Ja mulla on tosi hyvä looginen päättelykyky ja mä oon luova. Mä oon parempi kirjoittaa kuin puhumaan. Ja mutta silti niin pitää tulla pilkkaamaan. Ja oon varautunut, että täälläkin tulee ehkä jossain vaiheessa vaikka ja mitä. Mutta ei se mua se ei enää loukkaa. Mä oon valitettavasti karaistunut, vaikka se on väärin. Kenenkään ei pitäisi joutua karaistumaan sellaiseen. Joku voi olla herkempi, että se oikeasti niinku vajoo tosi syvälle siitä. Että voi olla väärin näin tällaisille aikuisille. Että aika lapsellista käytöstä. Tämmönen pläjäys nyt.